Hollola sijaitsee Lahden seudulla ja Lahden seutu on Suomen suurimpia kasvukeskuksia. Keskeinen sijainti, monipuolinen elinkeinoelämä ja yhteisölliset yritysverkostot luovat kasvun mahdollisuuksia. Hollolassa sijaitsee myös uusi Hersapuun puujalostamo. Puujalostamo tarjoaa yritysten käyttöön tilat, kalustoa, yhteistyötä sekä 120 vuoden kokemuksen puuosaamisesta ja kansainvälisestä viennistä. Ja kaikki tämä loistavien liikenneyhteyksien varrella. Hersapuulla on hyvä yhteistyöverkosto ja asiakaskunta koko EU:n alueella, Isossa-Britanniassa, Aasiassa sekä Pohjois-Afrikassa. Me voimme tarjota apuamme ja tukeamme kaikissa kaupanteon vaiheissa. Alueelta löytyy muun muassa yli 2000 neliötä varastokatoksia, 8 kuivaamokamaria, työvoimapalvelut sekä noin 3000 neliötä vuokrattavaa tilaa, jota voidaan lisätä tarpeen mukaan. Meillä on 2 megawatin biolämpölaitos, jolla voidaan lämmittää kaikkia kuivaamoja ja rakennuksia. Henkilöstöltämme löytyy osaamista tehtaan pyörittämisestä, sahateollisuustekniikasta, puutekniikasta ja toiminnanohjausjärjestelmien ylläpidosta ja käytöstä. Me haluamme auttaa tänne sijoittuvia yrityksiä kansainvälistymään ja menestymään omassa bisneksessään. Tervetuloa joukkoomme menestymään! Etsimme puujalostamoon yrityksiä, jotka toimivat lähellä mekaanisen puuteollisuuden toimialaa. Lisätietoja Hersapuun puujalostamosta löydät osoitteesta www.hersapuu.fi.